Mitäkään tää katkes yhtäkkiä? Eli siis mä oon nyt täällä tokaskerroksessa. Mun luokan ovi on lukossa, mä en pääse näyttää mun entistä luokkaa. Ja täällä on valotkin pois, täällä on pimeetä. Ovi oli auki, mutta ei päästy luokkaan, siis aika vittumaista. Täällä on kyllä joku toinen luokan ovi auki, sekin on pimeä. Mitäköhän täällä on? Liian pimeätä, ei näe mitään. Varmaan tyhjä kaappi. Mikä se on? Malle koitaa kynttilän jalkoja täällä. Hyi, näyttää jotain, mä tiedä, murhausväline. Taas telkkareita. Hei, lattialla on joku pyyhekumi. Koulu, mitä olisiko koulu ilman pyyhkumia? Portaiden alla joku jalkapallo.